Hei kaikille ja tervetuloa mun kanavalle takaisin ja tervetuloa Q&A-videon pariin. Ja tässä Q&A-videossa puhutaan mun sukupuolenkorjausleikkauksesta, joka tosiaan tein Thaimaassa noin 3 kuukautta sitten. Mä en muista, tai muistan, viimeksi mä oon tehnyt videon tästä mun hiusten siirtoleikkauksesta, mutta nyt tosiaan puhutaan tästä mun Thaimaa-reissusta ja vastaan kysymyksiin, mitä silloin on tullut. Mun piti tää tehdä silloin heti, mutta sit mä ajattelin, että mä otan vähän aikaa itselleni parantumiseen ja silleen, että mä voin vastata kaikkiin kysymyksiin sitten silleen kunnolla, eikä silleen heti suoraan leikkauspöydältä, että nyt kun on asiat niinku palannut ns. Normaaliksi ja silleen ei ole kipuja enää, ei ole mitään sellaista, niin ajattelin nyt tehdä, mutta en ole siis pitkään aikaa kuvannut videota. Mutta joo, yleisesti näin semmonen niin pieni life update, niin olen Englannissa tosiaan nytten kotona, täällä ihan lämmin, kuvan tässä auringonpaisteessa, ikkuna on auki, ja mulla menee tosi hyvin, olen parantunut leikkauksesta tosi hyvin, ja kiitos kaikille, ketkä sitä oli katsonut ja ketkä oli kommentoinut. Mä luin kaikki ne kommentit tässä äskenkin, kun etin noita kysymyksiä, mutta en tosiaan kerennyt vastata ihan kaikille. Mutta olen kuitenkin lukenut, joten kiitos siitä kaikille, että jätitte kommentteja. Ja nyt mennään suoraan näihin kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys, miten leikkaus konkreettisesti tehdään? Tästä tuli todella monta kysymystä, että mihin vaihtoehtoon mä päädyin ja miten tämä leikkaus tehdään. Niin mä päädyin tosiaan siihen, että tuolta suolesta, ei peräsuolesta, vaan siis paksusuolesta, otetaan pätkä. Ja sitten se vedetään tonne alas ja siitä tulee se niin vagina kanaali, vaginal canal, vagina aukko. Mä en tiedä mikä se on niin suomeksi lääketieteellinen termi. Ja sitten totta kai se ei tietenkään ole yhteydessä niin kuin mun niin kuin suoleen nytten, että siellä niin kuin nappastiin pätkä, sitten se vedettiin alas, sitten se laitettiin kiinni ja sitten nyt siinä on niin kuin pätkä. Ja ei muuten, ei haise miltään, ei haise paskalta, ei haise suolelta, ei haise perseenreijältä, ei haise miltään, se haise siis iholta, tuoksuu niin kuin, jos tekee näin, niin se tuoksuu siltä. Eli ei oikeastaan miltään. Ja mulle tehtiin tosiaan se. Ja siitä tulee se niin itse vagina, se aukko tai se kanali, mihin sitten niin voi laittaa peniksen tai dildon. Ja sitten siitä itse peniksestä niin rakennettiin sitten mun niin klitoris ja emätin. Mä en muista kumpi on niin kumpi on vagina ja kumpi on emätin. Mutta kuitenkin siitä rakennettiin silleen, että siitä peniksen päästä tehtiin niin kuin klitoris, siitä otettiin ne kaikki hermot ja sitten laitettiin ne yhteen nippuun. Eli se on niin kuin tosi herkkä se alue. Jos miettii, että peniksen nuppi on niin kuin tämän kokoinen ja sitten tehtiin tämän kokoinen, niin siinä on kaikki ne hermot, niin se on todella herkkä. Ja sitten siitä mä en osaa selittää, mutta niistä niin kuin peniksen lihaksista ja kudoksista sitten rakennettiin ne vaginal lips, eli ne vaginahuulet, häppärit, häpyhuulet, ne on oikea sana. Ja näin. Ja sitten virtsaputki uudelleen aseteltiin vaan niin kuin oikeaan paikkaan. Eli on niin kuin, jos tiedätte naisen anatomiasta mitä, niin on se vaginaalinen kanaali, sitten on virtsaputki, ja sitten on niin kuin vähän matkaa sitä itse niin kuin emätintä, missä on ne, mä en osaa näitä suomeksi, mutta ne jutut, mitkä niin kuin on siinä, tuntuu hyvältä kun koskee. Ja sitten siellä yläpuolella on ihan ylimmäisen on sitten klitoris. Eli näin. Mikä leikkaus sulla siis oli, kun etkö ole käynyt yhdessä sukupuolenkorjausleikkauksessa? Siis kaikki nämä leikkaukset, mitä mulle on tehty, tai suuri osa, niin voidaan nähdä sukupuolen korjausleikkauksena. Esimerkiksi niin kuin kasvojen feminisointileikkaus, joillekin se riittää pelkästään sukupuolen korjausleikkauksessa, koska sä siinä niin kuin korjaat niitä asioita, mitkä on sun ns. Vanhalle
sukupuolelle ominaisia. Eli jos on niin, mulla oli niin kuin esimerkiksi Aatamin omena, niin sheivatti pois, niin se on niin kuin sukupuolen korjaus. Mutta silleen yleisesti, tai niin kuin tälle arkikielessä, niin sukupuolen korjausleikkauksesta puhutaan just niin kuin tuosta genitaalileikkauksesta, mutta kyllä, olen käynyt monessakin sukupuolenkorjausleikkauksessa. Että kuinka on leikkaus kesti? Musta tuntuu, että tai mä en ole ihan varma, koska tosiaan olin nukkumassa, mutta mä muistan, että mä menin 12.30 leikkaussaliin, siellä laitettiin mut heti nukkumaan, ja sitten seuraavan kerran, kun mä muistan, mä katsoin kelloa, niin se oli noin 9.30 illalla. Eli niin kuin noin 9 tuntia, mutta sitten siinä tehtiin paljon kaikenlaista. Niin kuin 3-osainen leikkaus, eli eka mulla tehtiin siis karvanpoisto tuolla elektrolyysitekniikalla, eli siellä niin kuin otettiin ne karvat silleen, että on se karvatuppi, sitten mennään neulalla näin, bzz, ja sitten zapataan se pois niin kuin sähköllä tai jollain lämmöllä, ja sitten jos se karvataan pois. Niin eka oli tämä, mä olin siis nukkumassa tässä kohtaa jo. Sitten tulee kirurgi, ketä valmistelee sen suolen pätkän sieltä ja niin kuin tekee sen niin kuin tästä mahan läpi. Ja sitten itse tohtori Kamol tulee sitten ja tekee sen vaginan ja klitoriksen ja askartelee siellä kaiken näköistä. Niin sen takia se kesti niin kauan. Mutta se itse vaginaleikkaus, niin se ehkä kesti noin 1/3 tosta. Tehdäänkö kyseistä toimenpidettä Pohjoismaissa? Mä en ole itse asiassa ihan varma, mutta uskoisin, että tehdään, mutta ei julkisella puolella. Jos tämän olisi tehnyt julkisella puolella, niin sitten oltaisiin käytetty vaan niitä asioita, mitä sulla tuolla alhaalla on. Ja niistä on myös hyötypuolia, mutta on myös haittapuolia, ja sen takia mä valitsin mennä Thaimaaseen. Itse en siis asu Pohjoismaassa, asun täällä Englannissa, niin itse en olisi edes päässyt julkiselle puolelle Suomeen, uskoisin näin. Tai olisin varmaan jossain kohtaa niin kuin voinut päästä, mutta en halunnut, koska halusin tehdä kerralla hyvän, enkä sitten katua myöhemmin. Mutta en ole varma, tehdäänkö tätä tekniikkaa, mitä mulla tehtiin, niin jossain Norjassa tai Ruotsissa tai Suomessa niin kuin, tai muissa maissa niin kuin yksityisellä puolella. En ole ihan varma. Kuinka pitkä paranemisaika leikkauksen jälkeen, esim. Koska mahdollista harrastaa seksiä? Seksin harrastaminen tapahtuu, sitä voi tehdä 3 kuukauden päästä, eli mulla tää tulee nyt noin 10 päivän päästä täyteen, tää 3 kuukautta, mutta ei ole siis niinku aikeissa tehdä asialle mitään, koska ei ole sellaista kumppania tällä hetkellä elämässäni, kenelle haluaisin tai kehen luottaisin sen verran, että haluaisin ekaa kertaa tämmöisen ison operaation jälkeen harrastaa seksiä, niin sen takia en niin kuin edes ajattele tätä asiaa, ja silleen mulla ei ole mikään kiire sen asian kanssa, ja kuitenkin 3 kuukautta on tosi lyhyt aika, niin kuin silleen, niin jotenkin musta, että mä en ole silleen valmista, ja jotenkin olisi hirvittävä ajatus, että joku niin kuin nyt laittaisi peniksen mun sisälle tonne. Mut paranemisaika on silleen, Se on silleen hankala sanoa, että kuinka pitkä se on, koska 10-11 ekaa päivää oli silleen, että mä olin niinku kivuissa, kun mulla oli se katetri. Sitten siitä niinku ehkä 2 viikkoa oli semmonen, että mä pystyin niinku kävelee, kävin kaupassa, kävin shoppailee, kävin vähän kiertelee, mutta oli tosi niinku kipeä. Mutta sitten kaikki lääkkeet ja nää, niin ne kestää sitten ehkä noin 3 viikkoa. Sitten niin kuin urheilua saa tehdä niin kuin 7 viikon päästä, tosiaan seksiä 3 kuukauden päästä leikkauksesta, mutta sitten lopulliset tulokset näkyy sitten vasta niin kuin vuoden päästä silleen kunnolla, kun tosiaan sitä pitää dilatoida, josta puhutaan hetken päästä lisää, niin ja turvotusta on niin kuin vieläkin, ja se voi kestää niin kuin useamman kuukauden, niin se on tosi vaikea sille, koska se on täysin parantunut, mutta tää niinku tasan vuosi, niin sit se on niinku täysin parantunut, eikä niinku oo enää mitään. Miten sä tehtiin? Oliko sulla BPC vielä penis, ja miten pidit sen piilossa? Oli. Mulla oli BPC. Mä en tosiaan siitä puhunut, mä en kertaakaan maininnut tästä. En sanonut mitään mun sukupuolielimistä, paitsi että mulla on pimppi, koska siellä mä en halua, että se on niinku keskustelun aihe. Mä en halua puhua siitä siellä, mikä on mun mielestä niinku, tai silleen,
saan valita, puhunko omissa genitaalialueistani vai en. Pidin sen piilossa silleen, että piilopin sen ja näin. Netissä voit etsiä tuckin videoissa, mutta silleen, että kaikki piilotetaan ja laitetaan pikkarat siihen päälle. Ei sen erikoisempaa. Kuinka kauan olet Thaimaassa? Mä olin melkein kuukauden Thaimaassa. Joo. About 4 viikkoa. Onko tää leikkaus vääntynyt sun dysforiaa? On. Siis tää, se tunne, kun mä herään aamulla ja mä voin niinku laittaa pikku stringit vaan päälle ja mennä kaupungille, niin se on niinku semmonen... Tai nyt se ajatus siitä, että mun on ennen pitänyt laittaa 2, jopa 3 pikkuhousut päälle, että mulla on ollut semmoinen hyvä ja mukava olla itseni kanssa, niin on ihan siis niin kaukainen ajatus. Niin se ajatus siitä. Ja yksi tota juttu, mistä mä niinku huomasin, tai on huomannut tämän, että mä oon siis kävellyt alasti tosi paljon, en siis kadulla, mutta siis kotona. Silleen niinku kavereen, en mä ikinä ennen niinku kavereiden kesken tai kavereiden kotona tai niinku täällä kotona, niin oon niinku pystynyt kävelemään alasti. Tai silleen, niinku, että jos on käynyt vaikka suihkusta, ja sitten on tullut suihkusta pois, sitten on kuivannut, niin mä oon ollut ihan hyvin silleen, että mä oon voinut olla vaan alasti ja kuivata, että niin, et mua ei niinku hävetä enää oma kehoni. Sama, mä olin kerran tota yleisessä vessassa, ja sitten naisten vessassa siis, jos joku nyt tarvitsee siihen selvennyksen. Ja sitten siinä ei ollut lukkoa siinä ovessa. Ja sitten ennen mä olisin ollut silleen, että mä voin mennä tähän, koska jos joku tulee sinne vahingossa ja näkee, että mulla on penis, niin siitä olisi tullut hirveä haloo. Niin mä olin silleen, tai en olisi ennen voinut. Sitten mulla tuli hetkeksi sellainen miele, että mä voin, tai sellainen olo, että mä voin jäädä tänne, että mun pitää vaihtaa niin kuin vessaa. Että mä olin silleen, itse asiassa nyt kun mulla on vagina, niin ei ole mitään ongelmaa, että jos joku tulisikin tänne, niin ei voisi silleen niin kuin pelästyä tai mitään, niin se oli, mulla olisi tullut tosi paljon rohkeampi ihminen ja silleen, että tuntuu niin paljon ihanammalta ja silleen omalta keholta tämä nykyinen keho, mikä mulla nyt on. Ja, mut joo, toi alaston asia silleen, että ei mua niin kuin, mua hävetä enää. Miltä tuntuu nähdä nyt itsensä, kun suurin operaatioprosessi on tehtynä, olet tosi upea, Sofia. Siis, niin kuin sanoin, niin todella oikealta. Todella silleen, kun katsoo itteni peilistä, totta kai kaikki on vielä tosi turvonnutta, koska alle 3 kuukautta on leikkauksesta. Niin, mut tuntuu siis niin ihanalta, kun tota, katson itseni peilistä, ei ole niin kuin silleen mitään, että kun ennen mä olisin, että okei, näkyykö tästä kulmasta nyt jotain, jos mä menen näin, niin näkyykö tästä jotain, jos mä oon näin, näkyykö nyt jotain, niin se on ollut todella siis helpottavaa. Tulee semmoinen niinku, ihanaa, että mä voin niinku hengittää ja elää. Ilmeisesti oli aika kivulias parantuminen, missä vaiheessa kipu oli pahinta? Todella vaikea sanoa, koska oli niin paljon erilaisia kipputiloja. Mutta siis ehdottomasti se, kun heräsi ja mua sattui siis tänne päähän, mua sattui niin kuin tänne niskaan, mun sattui jalat, totta kai mun sattui siis vaginaan ja mun sattui mun maha ihan vitusti. Oikeesti mä voisin sanoa kuvaa, kuinka paljon se sattui. Ja tota... Niin se kun heräsi, niin se oli tosi paha. Mut sitten ne kiputilat jatkui niin kuin sen 4 päivää. Ja sille, no se päänsärky muuttui semmoista niin kuin jomotukseksi, ihan kuin olisi migreeni, koska mä en tietenkään juonut vettä, mihin palataan kohta myös. Niin mulla oli, niin kuin, ei ole nestehukka, koska mulla oli koko ajan kuitenkin nesteitä meni suonen kautta, mutta oli tosi semmoinen ihan hirveä jomotus. Nämä oli ihan jumissa nämä mun niskat ja selkä, koska en tietenkään niin kuin liikunut siinä, että mä olin, niin kuin makasin sen 3 päivää. Mahaan sattui, koska tietenkin sieltä oli menty niin kuin, sisälle tota, ja sitten operoitu sitä suolta. Se sattui ja sitten se kateteri, ai vittu, oikeasti se kateteri, kun se oli muussa kiinni 10 päivää ja sitten joka kerta kun liikkui ihan vähäsen, niin piti varoa sitä, ettei satu, tai jos se niin kuin vetäisi vähänkään sieltä, niin sitten olisi niin kuin kehon lamauttava keho. Et 10/10 sanoi, että tämä kipu oli niin kuin tosi monessa eri kohtaa. Miksi et saanut syödä mitään kiinteää leikkauksen jälkeen? Syy, minkä takia ei saanut siis syödä mitään ruokaa eikä juoda mitään sen ensimmäisen 4 päivän aikana, oli se, että tietenkin koska oli operoitu niinkään
tuolla alhaalla ja oli otettu siitä suolesta pätkä, niin sieltä ei saanut mennä mitään läpi. Eli toisin sanoen ei saanut käydä paskalla 3-4 päivään. Mä en nyt enää muista, että milloin mä sainkaan niin kuin juoda tai syödä, mutta ainakin 3 päivää, niin piti olla niin kuin tyhjä vatsa ja tyhjä suoli. Koska jos olisi käynyt paskalla, niin sitten se olisi voinut niin kuin ärsyttää sitä aluetta ja aiheuttaa niin kuin ongelmia sille alueelle ja niin kuin estää sen parantumisen. Mutta syy, minkä takia mä en suonut juoda vettä, niin se on mulle vähän epäselvää, koska vedessään ei ole mitään niin kuin kiinteää, tai että jos olisi juonut vettä, niin se olisi tullut vaan pirtsänä ulos. Mutta mulla oli siis koko aika suonessa tippa, eli sinne muuhun meni koko ajan kuitenkin vettä, ja mulla oli katetri, ja sinne meni koko aika virtsaa, eli se niin kuin neste imeytyi kyllä sieltä suonen läpi mun kehoon, mun virtsarakkoon, ja sitä myötä sitten sinne katetriin. Ja sitten syy, minkä takia ei saanut syödä mitään semmoista kiinteätä ruokaa, eli sitten kun sai sitten käydä vessassa, niin se ei saanut olla siis niinku kiinteätä tavaraa, mitä sieltä ulos tulee, vaan niinku semmoista pehmeää ja helposti ulos tulevaa, koska ei saanut niinku ponnistaa tai pinnistää, ettei siellä sitten mikään räjähdä. Miten voit? Oliko hankalampaa, kun olet ajatellut? Nyt voin, kiitos ihan jees, todella hyvin. Mutta oli siis todella paljon hankalempaa kuin olin luullut. Että jos olisin tiennyt, että oli noin hankalaa, niin en tiedä olisinko uskaltanut mennä. Mutta nyt niin tässä kohtaa ajatellen, niin oli kyllä siis täysin worth it. Ja täysin silleen, että oli kaiken sen arvosta ja keho. Keholla ja mielellä on semmoinen jännä juttu, että vaikka siinä kohtaa tuntuu, että kestää niin kuin lopun elämää, niin sitten tässä kohtaa, kun on noin 3 kuukautta kulunut, niin en mä muista sitä kipua. No sun keho ei muista ikinä niin kuin kipua, tai sille ei pysty niin kuin kuvittelemaan sitä kipua uudestaan itselleen. Mutta, ja eikä muista, että totta kai mäkin olin sen 3-4 päivää ihan siis morfiinipöllyissä silleen, että en muista siitä hirveästi mitään. Mutta oli hankalempaa. Ja myös sit kun tuli niinku kotiin ja tää niinku loppu, tää niinku dilatointi ja hoitamisprosessi, niin on ollut hankalempaa, mitä olin ajatellut, kun olin totta kai tosi paljon keskittynyt siihen niinku itse leikkaukseen, siihen taimaa osaa siinä niinku leikkauksessa, että kunhan se on vaan ohi, mutta sitten on tää niinku vuoden kestävä dilatointiprosessi, niin sitten jotenkin siihen ei ollut yhtään niinku keskittynyt tai niinku tai miettinyt sitä, mutta kiitos ihan jäis, nyt menee hyvin. Ajatko yhtään lomalla, kun siellä päin oot, eli siis Thaimaassa? Mä kerkisin siinä noin pari ekapäivää, niin lomaille Hennyn kanssa käytiin aika paljon kaikkialla, ja sitten se ehkä viimeinen viikko, kun mun iskä ja mun äitipuoli tosiaan lensi sinne mun kanssa, tai viettämän aikaa mun kanssa, niin sitten kerkisin nähdä vähän Thaimaata lisää. Mut rakastuin sit Thaimaaseen itse maana, ja mulla on se niin kuin haaveissa nyt semmoinen, että mä voisin mennä sinne oikeasti lomailemaan, koska mä oon nyt kerran ollut siellä töissä, tosiaan silloin Good Luck-kaitsia kuvaamassa, ja nyt oon ollut leikkauksessa, niin haluaisin nyt semmosen niin kuin loman, koska oon ihan siis rakastunut tähän maahan. Ennen mua olisi niin kuin yhtään kiinnostanut tää niin kuin maana, mutta nyt niin kuin oon ihan rakastunut. Miten pääsit niin nopeasti leikkaukseen, vaikka jollain videolla puhuit siitä karvanpoistosta? Elikkä joo. Alussa mä olin menossa täällä Englannissa julkiselle puolelle leikkaukseen, mikä tehdään siis samalla tavalla kuin Suomessa julkisella puolella. Ja siinä ei tehdä elektrolyysiä. Eli siinä sun pitää itse käydä elektrolyysissä poistattamassa ne kaikki karvat, koska niitä ei niinku kaavita sieltä pois, eikä niitä oteta elektrolyysissä niinku täällä leikkauksessa. Niin se oli mun niinku ensimmäinen vaihtoehto, mutta mä kävin yhdessä poistamassa karvoja sieltä aloin, se oli todella kivuliasta. Se maksoi noin 100 sen kerralta, ja ne oli silleen, että joo, että 30-40 tuntia, niin mä olisin mennyt siihen 3000-4000 euroa, ja sitten se lopputulos siitä itse leikkauksesta niin ei olisi kuitenkaan ollut niinkään hyvä. Tai silleen, että mulla olisi mennyt todella kauan siihen, todella kauan ja todella paljon rahaa siihen verrattuna, että siitä ei tule semmoinen, mitä mä olisin halunnut, niin sen takia päätin sitten maksaa niinku semmoisen isomman summan siitä ja sitten saada kerralla semmoinen hyvä, mitä halusin.
Elikkä toisin sanoen, niin tässä leikkauksessa, mihin minä menin Thaimaassa, niin siinä ei vaadittu sitä monen tunnin karvanpoistoprosessia tai operaatiota, vaan se tehtiin siellä itse leikkaussalissa. Myös senkin takia, että tässä ei käytetä mun, tässä niin kuin siinä vaginaalisessa kanaalissa ei käytetty mun omaa ihoa, mitä tuolla alhaalla on, vaan otettiin siis sisältä sitä niin kuin suolenpätkää, missä ei siis kasva karvoja tietenkään. Nyt joku sanoi, varmasti tyhmä kysymys. Ei ole. Ei ole tyhmiä kysymyksiä. Mutta joku kysyi, että miksi ei saa hormoneja ottaa ennen leikkausta. Ja se johtuu siitä, että kun syö estrogeenia, niin, tai hormoneja, tai sitten jotain niinkään. Mun mielestä e-pillereissäkin on tota sama vaikutus tai sama juttu, että ne siis niinkään edistää, jos syöt hormoneja, se edistää veritulpan riskiä, niin sitten tällä, että kun ei syö hormoneja, sit se ehkäisee sitä, että sitten ei tule veritulpaa, koska totta kai kun leikkauksessa on ja paranee, niin on tosi kauan niin kuin liikkumatta, ja silloin veri ei kierrä tietenkään niin kuin normaalisti kiertäisi, kun on niin kuin aktiivinen ja kävelee, niin sitten sillä vaan ehkäisee, että ei tule veritulpaa. Onko sulla yhtään haikea olo siitä, että luovut sinun edellisestä sukupuolielimestä, vai onko se pelkästään helpotus? Pelkätkö, että menettäisit seksuaalisen nautinnon saamisen? Totta kai pelotti, että menetään sen seksuaalisen nautinnon saamisen, mutta tämä tekniikka, miten täällä tuolla Thaimaassa tehtiin, niin on kuitenkin sen verran kehittynyt, että se riski oli todella pieni versus siihen, että jos se olisi käynyt julkisella, niin myös se riski oli niin kuin 20%, että niin olisi käynyt, että mä menetän sen seksuaalisen nautinnon saamisen. Mutta nyt niin tiedän jo, että kaikki tuolla niin tuntuu, sillä siellä on tunto, se on todella herkkä alue, niin ei ole siitä niin kuin, ei ole siitä pelkoa enää, sanotaanko näin. Ja oli pelkästään helpotus se, että se on nyt pois. Sun kehohan on loppuelämän hädässä, sulla on avohaava loppuelämän, jota sun täytyy hoitaa. Ei, siis kun ei tuolta, ihmisen näkee, että on niinku avohaavana, koska se on niinku, sulla on tehty reikä, mutta sama niinku korvareikä, niinhän se ei mene umpeen, kun se on niinku parantunut. Esimerkiksi mulla on ollut korvareijät nyt niinku, kuinka monta vuotta, 12 vuotta mulla on ollut korvissa reijät, ja ne ei ole kertaakaan mennyt umpeen, vaikka mä oon mennyt kuukausia, että mulla ei ollut korvakoruja, niin toi on niinku sama asia, että se niinku paranee siihen niinku ympärille. Että ei se, toi ei vuoda verta, toi ei vuoda verta toi mun vagina, eikä mulla ei tule verta mistään nyt, niin se ei ole mitään, niinku, ei ole mitään semmoista, mikä niinku mun keho haluaisi parantaa, jos ymmärrätte. Miten päädyit valitsemaan just Kamol Hospitalin? Mä tein tosi paljon tutkimustyötä näistä eri Thaimaassa olevista kirurgeista. Siellä on todella paljon hyviä maailmanluokan kirurgit, maailmanluokan meininkiä. Ja mä olin eka menossa semmoiselle kuin Chet. En olekaan. Mä olin eka menossa semmoiselle kuin Suporn, ketä on siis niinkö tämmönen, mikä tää on niinkö, Trailblazer, semmonen niinkö, hän on niinkö tehnyt tästä niinkö todella tunnetun, ja hän on niin kuin kehittänyt näitä tekniikoita todella kauan, ja hänellä on täysin oma tekniikka, tosi moni on käynyt hänellä, mutta hän on nyt jäämässä eläkkeelle, hän on todella kallis, paljon kalliimpi mitä mulla oli, ja hänellä on sitten tämmöinen niin oppipoika, myös on tohtori tai lääkäri Brown, mä en ole ihan varma, olin menossa hänelle, mutta niillä oli silleen, että ne avaa ne leikkauslistat muutaman kerran vuodessa, ja sitten ne täyttyy heti. Näin. Et niillä oli tosi paljon kysyntää, tosi paljon vientiä, mikä oli tosiaan toisaalta niin kuin hyvä merkki, mutta sitten tänne pääsi paljon nopeammin, koska täällä tuolla tehdään niin jotenkin tosi paljon niin kuin nopeammalla tahdilla noita leikkauksia. Ja tehtiin niin kuin tehdään joka päivä noita leikkauksia. Niin sen takia valitsin Kamol. Ei sen takia, että täällä joku sanoi, että sain yhteistyön. Niin kyllä, sain yhteistyön, mutta joudun itse maksamaan niin kuin suurimman osan. Et sanotaan, että mä sain hyvin pienen osan alennusta tästä leikkauksesta, mutta mä sain kyllä niin kuin VIP-huoneen ja deluxe-huoneen niin kuin tuolla hotellissa sairaalassa. Sen verran niin kuin sain tuossa yhteistyössä, mutta silleen, tämä yhteistyö ei ollut kuitenkaan silleen, että ei ollut mikään ilmainen leikkaus. Että kyllä niin kuin, se ei ollut niin kuin vaikuttava tekijä tässä, että valitsin Kamol Hospitalin tämä yhteistyö.
Tosi moni oli miettinyt tosiaan sitä vettä ja sitten tulistetta on tärkeää, että näkyykö, erittyykö virtsa. Niin kyllä, virtsaa erittyy, koska mulla oli kuitenkin neste, että meni koko ajan, missä oli niinku suoloja ja sokereita, että pysyin tolpillani ja sillä en nähnyt nälkää, mikä oli tosi outo, että mulla ei ollut kertaakaan nälkä eikä jano sen niinku ekan 3-4 päivän jälkeen tai aikana. Ja sitten se, että makuuttaa noin monta päivää leikkauksen jälkeen, mutta kai nämä on sitten ihan ok, niin mä en olisi edes pystynyt, siis mä en pystynyt liikkumaan sen leikkauksen jälkeen. Ne ei halunnut sitä riskerätä, että siellä mikään sitten repeytyy, tai mikä sen, joskus on ihan hyvä vaan antaa asioiden olla, ja musta tuntuu, että en niinku kysynyt, minkä takia mun pitää maata, mutta voisin niinku kuvitella, ja en edes niinku halunnut nousta. Kun mä ekan kerran nousin siitä, niin mä olin siis ihan paskainen. Niinku videosta näitte, niin kävelin 3 askelta, ja sit oli pakko mennä takaisin makaamaan. Miksi esim. Kuitua ei saa syödä leikkauksen jälkeen, niin kuituhan edistää sitä, että sun niinku uloste on semmoista kiinteää ja kovaa. Ja totta kai, ja yleensähän sanotaan, että pitää syödä kuitua, että vatsa toimii hyvin, ja kyllä se on näin. Mutta se niinkö edistää sitä, että kaikki on semmoista niinkö napakkaa tavaraa, mitä sieltä tulee. Mutta mä en saanut, että mulla oli niinkö, tulee niinkö napakkaa tavaraa sieltä ulos, vaan semmoista niinkö löysää paskaa. Kysymys Q&A:hin. Pitääkö sun loppuelämän ajan säännöllisesti dilatoida kautta olla säännöllisiä yhtyntöjä? Ei tarvitse loppuelämän ajan. Tosiaan tämä prosessi, miten tämä dilatio nyt menee, niin 6 kuukautta leikkauksen jälkeen niin pitää dilatoida 2 päivässä tunnin ajan, eli 2 tuntia päivässä. Jos sen missaa kerran, niin ei ole maailma loppu, se ei mene umpeen. Ja sitten sen 6 kuukauden jälkeen, kun on dilatoinut 2 kertaa päivässä, niin seuraava 6 kuukautta kerran päivässä tunnin ajan. Ja sen voi tehdä aamulla, illalla, ei ole mitään väliä. Ja sitten kun on vuoden dilatoinut, niin sitten sitä pitää dilatoida sen verran, että se pysyy niin kuin auki. Että jos sä et ikinä enää dilatoisi tai ikinä enää harrastaisi seksiä, niin sitten se menisi umpeen. Tai sitten se voisi mennä umpeen. Se ei ikinä mene niin kuin kokonaan umpeen, mutta se voisi niin kuin tiukentua ja pienentyä. Niin, jos harrastaa säännöllistä yhdyntää, jos mä saisin poikaystävän, niin sitten ei mun tarvi enää koskaan dilatoida. Mutta se on sellainen asia, että siitä pitää niin kuin koko aika, tai ei koko aika, mutta kuitenkin pitää välillä pitää huolta silleen, että se pysyy auki. Ja sitä voi niinku silleen testata, että sinne, jos on niinku semmoinen kausi, että ei vaikka kuukauteen ole harrastanut seksiä tai niinku tehnyt mitään, niin sitten sinne voi laittaa niinku sen dildon ja sitten katsoa, että miltä se tuntuu. Tai sormilla koittaa, että tuntuuko se, niinku, tuntuuko se, että se on menossa kiinni vai miten, ja sitten sitä voi niinku dilatoida. Mutta ei ole mikään semmoinen niin kuin hengenhätä, että sitä pitäisi niin kuin koko loppuelämän. Sitten täältä oli kysymys, että kumpaan leikkausversioon päädyin. Niin tosiaan mullehan piti tehdä se, mikä otetaan tuolta niin kuin vatsakalvosta, sellainen niin kuin vedetään alas. Mutta koska mä olin vielä pitkä siihen, niin oli silleen, että sitä ei ehkä voida tehdä. Että ehkä et pitää miettiä joku toinen vaihtoehto. Mutta sitten mä kuitenkin lopulta päätyin tähän vaihtoehto, mikä mulla sitten tehtiin niin kuin ykkösvaihtoehdoksi, koska sitten mä luin niin kuin lisää tietoa ja sitten päädyin tähän. Mitä mieltä olit hoitajien lääkärin ammattitaidosta siellä päin, eli oliko selkeätä eroa Suomen osaamiseen? No ainut ero oli siinä, että ne ei puhunut suomea. Kommunikointi oli välillä vaikeeta, mutta siellä on kuitenkin niin kuin hyvin englantia puhuva henkilö, joka sitten pystyi niin kuin sitten selittää, että mikä on hätänä. Ja sitten sinne riitti, kun sanoi, että pain, hurt, dizzy. Kyllä ne niin osasi englantia silleen, että että kyllä siellä pärjäs. Että ei mulla tullut kertaakaan semmoinen niin pelottava olo tai semmoinen, että mua ei niin ymmärretä tai mitään. Ne teki, siis mun mielestä siis oli todella hyvä. En Suomessa hirveästi sairaalassa ollut tai lääkärissä, mutta silleen Ei ollut mitään semmoista, että ne ei mukaan olisi osannut tai niinkään mitään. Eli todella hyvät. Ja semmoinen tuli semmoinen olo, että ne oikeasti haluaa pitää huolta. Ne siritteli päätä ja piti huolta. Ne oli tosi lämpimiä, semmoisia herttäisiä. Ja ne halusivat, että sulla on niinkään hyvä olo. Joko turvotus on laskenut sen verran, että näyttää suurin piirtein siltä kuin pitäisi? Ootko tyytyväinen siihen, miltä nyt näyttää? Turvotus voi kestää tosiaan siis monta kuukautta. Mulla on nyt, niin kuin sanoin, niin alle 3 kuukautta vielä.
niin on vielä turvonnut ja toivon, että ei jää noin turvonneksi, mutta jos jää, niin ei ole maailmanloppu, mutta toivon, että tuo turvotus tuosta vielä laskisi, koska se ei ole täysin niinkön flat, tai silleen, että siinä on semmoinen pieni kumpu vielä tuossa niinkön yläpuolella, mutta silleen niinkön sieltä alhaalta kaikki on täysin niinkön flat ja silleen, mutta että kun ootko tyytyväinen, niin en ole, niin mä en halua sanoa, että mä en ole tyytyväinen, mutta silleen, niin kuin sanoin, mä toivon, että se turvotus tuosta vielä laskee, joten en ole tyytyväinen, mutta oon tyytyväinen kuitenkin siihen, mitä siellä nyt on. Oletko kokeillut saada orgasmia tai muutoin testaillut klitoriksen herkkyyttä? Olen testannut klitoriksen herkkyyttä ja en ole vielä kokeillut saanut orgasmia. Mä saisin nytten, mutta mulla on just ollut, mä olin just Suomessa silloin, kun mä olisin saanut tämmösen tehdä. Ja sitten mä oon ollut, mulla on ollut ystäviä täällä, että nyt mulla on semmoinen hetki aikaa, että mä niinku saisin, mutta mua pelottaa ihan sikana. Mua pelottaa niinku, että, tai ei pelota, mutta silleen niinku jännittää, että mitä jos se ei onnistukaan ekalla kerralla, koska niinku todennäköisesti ei, sit mua pelottaa se epäonnistumisen tunne. Ja sitten totta kai niinku, ja sit kun ei mun, se on vielä niinku niin silleen herkkä, niin sit mun ei edes tee mieli niinku koskea sinne. Ja sit mulle ei oo niinku painettanut kertaakaan vielä, niin ei oo silleen tehnyt. Ei oo tehnyt mieli koskea tai edes niinku saada orgasmia, mutta mä tiedän, että mun niinku pitää se kohta. Ja niinku kyllä mä haluankin niinku kohta sen tehdä, mutta vielä nyt. Vielä nyt odotelen, että se paranee, mutta on tosi herkkä ja mä aina kun on hieronut kaikkia rasvoja siinä, niin kyllä mä niinku tiedän, tai silloin kerran oli, tai muutaman kerran oli semmonen, että jos niinku levittäisin näitä rasvoja niinku vähän pidempään, niin kyllä sitten siitä orgasmin saisi. Tunnetko nyt olevasi nainen, kun munat on silvottu pois ja tilallaan märkivä keinotekoinen avohaava? No tossa on nyt muutama asiavirhe. Märkivä, ei märki, siellä ei tule mitään nestettä, siellä on vaan siis niinku kosteutta, koska se on itsestään kosteutuva, niin kuin normaalitkin vakinat on. Ja avohaava ei ole haava, vaan se on reikä, mikä on tehty. Joten kyllä tunnen olevani nainen. Oletatko neitsyyden menettimistä uuden värkin kanssa, vai onko asia käynyt mielessäkään? Se välillä käy mielessä ja tulee semmoinen niin pelko, koska totta kai on uusi neitsyys. Ja mä en halua antaa sitä kenellekään. Ja mä en halua eikä uskalla olla edes kenenkään semmoisen niin kuin tuntemattoman kanssa. Ja niin kuin sanoin alussa, että mulla ei ole tällä hetkellä elämässä semmoista henkilöä, kenen kanssa mä haluaisin tätä tehdä tai kehen mä luottaisin tällä hetkellä. Niin, mutta mulla ei ole mitään asiaa, mulla ei ole mitään kiirettä sen asian kanssa. Että vaikka tässä menisi niin kuin vuosikin, että mä en harrasta seksiä kenenkään kanssa, niin ei mua haittaa se, koska ei sillään. Mulla on niin paljon kaikkea muutakin tässä elämässä nyt meneillään, niin ei haittaa. Sukupuolen korjausleikkauksen Thaimaaseen. Eikö edes peruuttamatonta leikkausta kannata tehdä Suomessa? Ei kannata, tai siis ymmärrän, että kaikilla ei ole rahallisesti eikä uskalla mennä ulkomaille, mutta jos sulla on kaikki raha maailmassa, jos sä oot rohkea, niin kannattaa mennä ulkomaille, koska siellä saa niin paljon parempaa lopputulosta, mitä julkisella puolella Suomessa saisi. Ja Thaimaassa noilla yksityisillä sairaaloilla on ehkä jopa parempi niinkön hoito ammattitaitoisuus kuin mitä Suomessa on. Ja Thaimaassa ne on erikoistuneita tähän niinkön leikkausmenetelmään ja tähän niinkön hoitamiseen, niin sen takia halusin mennä tonne. Eli tosi monella on semmonen väärä kuva siitä, että ulkomailla siellä saa tulehduksia ja bla bla bla, mutta silleen käyhän ne thaimaalaisetkin siellä lääkärissä, tai jos on käynyt Turkissa, niin käyhän turkkilaisetkin sairaalassa ja leikkaamassa itseään. Ei se tarkoita sitä, että Suomessa on minkään se ainut paikka, mistä ei tule mitään infektioita. Silleen se on sairaala, siellä ne ei ole tyhmiä. Mun mielestä on ehkä vähän jopa rasistista ajatella noin, että jossain muissa maissa niin hygienataso on niinkään huonompi kuin mitä niinkään Suomessa tai niinkään länsimaissa. Silleen ei. Takadun anteeksi hieman hennyn sanoihin, miltä tuntuu nyt ensimmäiset askeleet tyttönä. Ja tästä mä haluaisin nyt vähän puhua. Sukuelimet ei määritä sitä, että ootko se tyttö vai ei, mutta toi nyt oli semmonen niinkään
NS-vitsi tai semmonen, että totta kai nyt musta itsestä tuntui, että mä olin niin kuin kokonaan tyttö, kun mulle tehtiin toi vagina-leikkaus, mutta ei sukupuoli, eli ei määritä sitä, että mikä sun sukupuoli on. Eli jos olet vaikka tyttö, kenellä on penis, niin en tarkoita sitä, että sinä et olisi nainen. Jos susta itse siltä tuntuu, niin sitten sä olet. Eli toi oli silleen, ei väärin sanottu, mutta toi oli semmonen niin kuin mun ja Hennyn semmonen välinen vitsi ja semmonen niin kuin, se tuntui mulle niin kuin siinä kohtaa silleen hyvältä, että ensimmäiset askeleet tyttönä, niin näin. Toivottavasti ymmärrätte, mitä ajan takaa. Miten läheisesi suhtautuivat tähän prosessiin? Saatko keltäkään negatiivista vastaanottaa? Entä miten tuntemattomat ihmiset ovat suhtautuneet? Millaisia viestejä ja kommentteja olet saanut sosiaalisessa mediassa? Läheiseni suhtautuvat todella hyvin. Äiti tsemppas, kaikki läheiset on tsempannut. Iskä ja mun äitipuoli tosiaan tulivat mun mukaan sinne Taivaaseen ja auttoivat myös rahallisesti tässä todella paljon tässä leikkauksessa. Ja en ole saanut keneltäkään negatiivista vastaanottoa, mitä nyt tuolla niin kuin YouTube-kommenteissa ja Seiskan kommenteissa ja nyt Instagram-kommenteissa sanotaan, että niin kuin mun meni niin kuin yksi mun reel viraaliksi Instagramissa, niin yksi meni ja sitten sitä myötä tuli niin kuin ihan sikana vihakommentteja myös mun muihin Instagram-juttuihin, niin siellä nyt sanotaan, että mä olen pilannut mun elämän ja että just näet samaa paskaa, että mulla on märkivä avohaave ja bla bla bla, eli olen, mutta olen tottunut siihen, joten kun olet toipunut täysin, tuleeko elämääsi uusia mahdollisuuksia naisena, millaisia? No tosiaan olin nainen jo ennen tätä leikkausta, mutta ehkä uusia mahdollisuuksia sillä, että kun mä käyn vessassa, niin mulla menee huomattavasti vähemmän aikaa siellä, kun mun ei tarvitse niin kuin taitella ja niin kuin askarella ja tai niin kuin taitella siellä niin kuin saada penistä piiloon, vaan voin laittaa pikkarit vaan päälle ja niin kuin lähteä ovesta ulos. Sama mä voin mennä uimaan silleen ilman, että mulla on kolmet alushausut päällekkäin, vaan voin laittaa pikkupikinit vaan päälle ja juosta uimahalliin tai mihin vaan. Ja sitten ehkä semmonen niin kuin itseni piilottelu, että mua ei niin kuin tai semmoinen epävarmuus, semmoinen jatkuva epävarmuus silleen, että siitä, että vilkkuukohan nyt jostain jotain, tai että voiko nyt kävellä näin, että ei mistään kohtaa näy mitään. Ja sitten se, että jos niin kuin, esimerkiksi pitkillä, siis junamatkoilla, pitkillä lentomatkoilla, niin se oli hyvin kivuliasta niin kuin istua sen kerran päällä periaatteessa, koska ne on kaikki niin kuin silleen laitettu silleen taaksepäin. Niin sitten se oli todella epämiellyttävää, niin elämässä on tullut huomattavasti kivuuttomampaa ja helpompaa ja stressittömämpää. Ja tommosia niin kuin pikkuasioita niin ei niin kuin tavalliset ihmiset välttämättä edes ajattele, mutta se on sitä arkipäivää, että niin kuin, jos mä tässäkin nyt istuisin, niin mulla ei olisi tätä leikkausta, että niin mua sattuisi silleen vähän koko ajan. Ja mä aina vedin mun pikkarit niin kuin tänne asti silleen, että niin kuin varmasti pysyy tiukkona. Mulla on siis tässä niin kuin permanentti mustelmat siitä, kun mulla on ollut niin kuin kolme pikkarit tässä, sellaiset niin kuin todella tiukat stringit, niin enää ei ole sitä ihanaa. Ahdistiko lähteä ulkomaille leikkaukseen, joudutko käymään jonkinlaisissa kontrolleissa, mitä niin se tehdään? No sen takia siellä Thaimaassa oltiin niin pitkään, eli se melkein kuukausi, koska sitten siellä käytiin niin joka päivä siellä kontrollissa ja katsottiin, että miten se paranee ja näin, että ne kontrollit niin jäi siihen, mutta sitten totta kai, jos mun tulee kysyttävää tai mitä vaan, niin mä voin vaan laittaa WhatsAppissa niille viestiä ja voin laittaa niin kuvaa niille WhatsAppissa ja näin, että kyllä, apua on kyllä saatavilla. Ja ahdistuiko ulkomaille? Ei, koska mä oon kaikki mun leikkaukset tehnyt ulkomailla. Eka naama ja tissit Belgiassa, sitten nenä ja tää Turkissa. Sitten mä oon käynyt toisen kerran Turkissa tekemään tämän hiusrajan. Ja sitten tosiaan toinen ei jännittänyt oikeastaan ollenkaan. Mutta tähän myös ehkä vaikutti se, että mä olin kerran jo käynyt tuolla Thaimaassa. Tosiaan silloin viime kesänä siellä TV-kuvauksissa, niin se oli silleen mulle tuttu maa, ja mä tiesin, miten siellä niin kuin ihmiset käyttäytyy ja näin, niin silleen se ehkä niin kuin helpotti sitä. Olisitko lähtenyt matkalle yksin? Jos ketään ei olisi halunnut tulla munkaan, niin olisin tietenkin mennyt yksin, mutta
se olisi ollut huomattavasti pelottavampaa mennä niin kuin täysin yksin. Ei nyt varsinaisesti liity aiheeseen, mutta haluaisitko vielä muuttaa jotain ulkonäössäsi? No ainahan näitä on, että haluaisin vähän tosta ja sitten vähän huulia isommaksi, mutta silleen transitioon liittyen niin ei ole enää mitään semmoisia leikkauksia tai semmoisia juttuja, mitä mä haluaisin muuttaa. Totta kai on aina, että mä haluaisin nyt niin kuin esimerkiksi tummaruskeat hiukset ja näin, mutta ei ole mitään semmoista niin kuin isoa niin kuin juttua meneillään. Sitten tästä haluan puhua hetken, kun joku oli kommentoinut, että minusta nuo leikkaukset on väärin ja se tuhoaa paljon normiasioita. Jumala on luonut kaikki myös bla bla bla, whatever. Mutta siis todella moni siis kommentti oli silleen, että miksi pitää muuttaa leikkauksen kehoa ja tuo on luonnotonta bla bla bla. Mutta silleen jos te mietitte, niin kaikki en eläimille tehdä leikkauksia. Tai silleen joo koirille ja kissoille niin lemmikkieläimille. Mutta jos on joku eläin niin luonnossa, niin eihän sille tehdä leikkauksia. Ei meille ihmisille ole tehty leikkauksia silloin, kun niin kuin ihmiset on alkanut niin kuin söitymään ja niin kuin tulemaan tämmöinen niin kuin moderni yhteiskunta, niin jos mietitin, kaikki leikkauksethan on silloin luonnottomia, sydänleikkaukset, syöpäleikkaukset, aivoleikkaukset, hammasleikkaukset, kaikki leikkaukset on silloin luonnottomia ja ne on niin kuin biologian vastaista, koska silloin niin kuin hidastetaan niin kuin kuolemaa ja hidastetaan niin kuin jonkun sairauksen etenemistä, että mun mielestä on todella silleen, että Jumala loi bla bla bla, Jumala on, tämä on Jumalan vastaista, kun tehdään leikkauksia, mutta niinhän ihan mikä leikkaus silloin olisi Jumalan vastaista, koska silloin sä annas niin kuin leikit Jumalaa silloin, tai leikit niin kuin, menet Jumalaa vastaan ja leikit sun elämällä. Et jos ihan hyvin voisi sanoa, että Jumala on aiheuttanut sulle, että sulla on jalassa nyt infektio, joten sun pitää nyt kärsiä sen infektion kanssa, tai että Jumala on nyt aiheuttanut sulle, että sulla on joku, en tiedä, sydämessä joku vaiva, niin sitä ei saa korjata, koska Jumala on niin tahtonut. Niin toi kommentti, mä ymmärrän sen, mutta toi kommentti tässä tilanteessa niin mene roskiin ton mielipiteensä kanssa. Koska lääketiede on kehitetty sitä varten, että sillä edistetään ja parannetaan ihmisten elämiä. Ja silloin myös tällaiset transsukupuolisuuteen liittyvät leikkaukset on sallittuja ja mahdollisia ja hyväksyttyjä mun mielestä. Siinä oli kuulkaas kaikki kysymykset tähän liittyen. Musta tuntuu, että mä oon nyt aika paljon kattonut kaiken. Dilaatio, paranemisprosessi, seksi, leikkaukset, masturbointi, syöminen, kaikki tämmöiset on nyt läpikäyty. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, toivottavasti tästä saitte jotain irti. Mä ajattelin nyt tehdä sitten kun on kulunut se 6 kuukautta, eli noin 3 kuukauden päästä, niin ajattelin tehdä semmoisen niin kuin update-videon ja sitten taas niin kuin vuoden päästä. Tai jos tapahtuu jotain jännittävää tässä, niin sitten tietenkin teen siitä. Mutta tässä kohtaa niin mun elämä nyt pyörii aika lailla ton dilatoinnin ympärillä, silleen että mun pitää niin kuin nyt tänäänkin aamulla dilatoin ja sitten nyt tämän videon jälkeen niin menen dilatoimaan, käyn suihkussa ja menen nukkumaan. Et se on niin kuin semmoinen asia, mikä vaikeuttaa mun elämää, mutta sitten kun miettelen, että se on 1 vuosi mun elämästä ja se on 1 vuosi, tääkin vuosi on niinku semmonen, että ei mun elämä siitä niinku lopu, ei mun elämä keskeyty niinku vuodeksi, vaan mä pystyn elämään kyllä, mutta se on vaan niinku järjestelykysymys, että tosi monta, että sä oot pilannut sun elämän, että nyt sun pitää dilatoida. Mä rakastan mun elämää yhtä paljon, totta kai se luo mulle semmosen niinku jutun, mikä pitää, mutta ihan samoin sun pitää syödä monta kertaa päivässä, sun pitää käydä vessassa monta kertaa päivässä, sun pitää tehdä tiettyjä asioita monta kertaa päivässä tai kerran päivässä, niin samoin tääkin on nyt vaan yksi semmonen rutiini asia, siitä on tullut rutiini ja semmonen, että en mä unohda sitä, ei mulla tuu semmonen, kyllä mulla tulee semmonen, että välillä, että mä en jaksa, että mä olisin vaan mennyt nukkumaan, mutta sit mä muistan, että jos mä teen sen nyt, niin se sattuu vähemmän huomenna ja se on niinkun loppua ajatellen niinkun hyvä, että sen teen. Joten siihen tarvitsen vielä tsemppiä, tai silleen, että se nyt pitää hoitaa kunnialla loppuun asti. Mut joo, mä oon niin onnellinen tällä hetkellä. Tässä on niin paljon muutoksen tuulia tapahtumassa tässä niinku elämässä, että en mä jotenkin edes niinku ajattele tätä asiaa enää. Se on niinku niin normaali juttu mulle jo, että
kaiken ei. Mutta jos jäi kysyttävää, niin laittakaapa tuohon kommentteihin alas, niin vastaan sitten siellä kommenteissa. Ja kiitos, että katsoit videoita. Kiitos, että olette tukenut mua. Rakastan teitä kaikkia. Ja en olisi täällä ilman teitä. Ja me nähdään ensi kerralla, kun tulette tänne Sohven paratiisin alle. Joten siihen asti heippati! Bye!